Brasilia oli ajoittain hätää kärsimässä. 15 minuutin jälkeen kova yritys palkittiin. Sivurajaheiton jälkitilanteesta pukkaa Ari Jelm Suomelle 1-0 yllätysjohdon. Ensimmäisen erän lopussa pääsi Brasilia tasoittamaan, kun kentälle vaihtomiehenä tullut Romario tuikkaa puolustajien välistä 1-1. Toisella jaksolla Brasilia lisäsi vauhtia. Valdo siirtää taidokkaasti Brasilian 2-1 johtoon ja MM-miehistöönkin kuulunut Müller lisäsi 7 minuuttia myöhemmin tilanteeksi jo 3-1. En ymmärrä 7 minuutin tuossa jaksoa. Meillä katosi täysin peli, että se oli aika ratkaiseva se ensimmäisen puolen lopussa saatu maali. Et vaikka yritettiin niin valahenkeä ja muuta, niin ei löytynyt. En tiedä mikä, mä en katosko itseluottamus. Kolmannen erän lopussa kamensi Ismo Lius lopputilanteeksi 2-3. Vaikka Suomi hävisi, oli se kunniakas tappio. Totta kai mä nautin tollaisesta ottelusta esimerkiksi Brasilia vastaan. Ja hirveän kiva oli katsoa nyt henkilökohtaisia taitoja ja tällä tavalla. No entä yllättikö tuo Brasilian paisu alku? No ei oikeastaan. Me tiedettiin, että ne saattaa ehkä vähän aliarvoida meitä. Ja meillä on just alussa niin hyvät mahdollisuudet iskeä.